Eli tervetuloa mun kanavalle. Tää video on storytime siitä, kun mun luokkalainen ja kaveri yritti polttaa sen kokeet. Niin kuin koulukokeet, kaikki nyt tietää. Eli se alkoi siitä, kun me käytiin siis meillä loppui koulu meidän niin kuin lähellä, sen koulun lähellä, aika lähellä ja mun kaverin lähellä oli semmonen autiotalo ja semmonen hyvä metsä ja silleen. Sitten me oltiin siellä autiotalolla, pyydettiin tyyppejä, sinne tuli aika monta tyyppiä. Sitten kun siellä oli tyyppejä, niin me ajateltiin käydä vähän katsoa sitä autiotaloa ja tälleen. Ja joo. Sitten me oltiin menossa katsoa sitä autiotaloa, mutta sitten me huomattiin, että siellä oli riistakamera. Sitten me mentiin takas sinne paikkaan, mistä me lähdettiin sinne autiotalolle. Sitten me oltiin vitsi, nyt me ei ole enää mitään tekemistä. Sitten me löydettiin sieltä semmonen punainen sytkäri, joka taisi tippua yhdeltä naiselta, joka meni sinne metsään leikkiä koiriin. Me ei olla ihan varmoja, mutta se oli jo lähtenyt ja näin. Ja kaikki nyt tietää, mitä tulee nelosluokkalaisten päähän, kun ne löytää sytkäri. No tietenkin se, että me leikitään sillä, mutta meillä ei ollut mitään millä me leikitään. Niin mun kaveri, luokkalainen, sanoi, että se voi käydä hakemaan sen kotokokeita, sen koulukokeita. Ja sitten se meni hakemaan niitä koulukokeita ja kun se haki ne, niin se oli samalla ottanut tulitikkuja, että jos niin kun siinä ei ole mikä tää nyt oli kaasua. Ja sitten joo, siinä oli kaasu, se alkoi leikkiä sillä, ei syttynyt heti paperit ja sitten se kaasu loppui. Nyt silloin ne tulitikut, sitten se poltti yhden hanskan, sen keskisormikohan ja sitten niin kun se oli polttamassa niitä kokeita, mutta sitten meidän yhden kaverin iskä, niin se paikka oli vähän niin kuin niiden takapihalla, no ei nyt takapihalla, mutta sen takapihan takana, niin se jotain oli huomannut tai jotenkin, niin sitten se sanoi sille, että poltan kokeet sitten, niin kun sillä meni kai viesti kotiin tai jotain. Ja sitten me tietenkin lähdettiin sieltä paikasta ja kun niin kun siellä aika lähellä on semmonen silta, niin me mentiin sen sillan alle. Ja se niin kun siellä sillan alla se yritti vielä polttaa, mutta kun oli vähän tuuli, niin sitten ei syttynyt ne tulitikut. Mutta se heitti niin kun ne kokeet veteen ja se mun mielestä taisi jäädä kiinni siitä ehkä. En ole ihan varma. Ja sitten kun me oltiin siellä oltu, niin me mentiin kauppaan. Otettiin sieltä kaikkea ja no, mitä nyt ikinä tekemässä, mentiin meidän koulun pihalle ja itse meillä oli ihan hirveä pyöräingi siinä. Niin kuin siinä oli varmaan 7 tyyppiä pyöräilemässä. Ja no ei tässä ollut kauhean sen enempää juttuja, mutta se olisi ennen se videoon.